Pitääkö näihin puhallella pitää, että testataan, että humiseeko nää? Ei, mä olen ottanut vasta kun ensimmäisen huikan tästä kuulen, niin ei vähennetty. Heti kato toinen, niin rupeaa lähteä paljon paremmin. Today's episode we install hydraulic handbrake. Yes, very good. Then we go Sutututu to Hyvinkää. Testing. Testing. Jos ne lataa silleen niin nopeasti. Siis tajut sä Jasper, että sulla ei yhtääkään uretta niin pusta tästä takana? No sit niitä ei oo asennettu vielä. Tuona on hyllys. Nää letkunpalaset vuoto. Ehkä se nyt tän loppukesän kestää. On täällä pari jäähdytysneste letkun vuoto. No America. Voi vittu. Vittu vuotaa. America. Molemmat. Tääkin on aika semi, niinku mitä vittu. Pitää vetää nippu sitä tonne. Mä veikkaan, että on ollut jossain kiinni, mutta toi vetari on repässyt sen. Tonne vaikka kiinni nippu sitä. Vetää ylimääräiset vaikka sisällä, kun se menee tuolta edessä. Odota. Mä mietin. Tuossa on toi T-kappale. Apsien tilalle. Nyt tosta. Se kaatuu tuolla kahteen. Niin tosta. Jos tosta vie sisälle. Sitten alkaa olla kyllä vähän liikaputki, jos tois sisältä takas tuo T-kappaleeseen. Eikö se ole helpoin pistää poikki tuolta ja vetää molemmille puolille toi molemmilta sylittereiltä? Niin siis se menee joka tapauksessa molemmille. Niin. Mä mietin vaan, että ilman että tarvii vetää keskeltä poikki. Mä en tiedä, mä en vielä nähnyt missä kunnossa ne jarruputken takapäästä ne vähän ruostii. No en mä tiedä. Tehdään jotain. Ei se ainakaan alas asti tuu. Ei se ainakaan alas asti sit tuu. Toimiks toi kässäri? Vetäks sen päälle? Ei kun siellä on vaihe päällä. Niin. Toimii sekin. Ai niin, vetäis tuolta. Häh? Niin vetäis tuolta sen. Niin ensimmäisen ja sit katso se mikä menee taakse, niin jostain lattian. Mutta ainakin se olisi helppo. Niin tuossa lattiapikkiä. Nonni. Sinne meni. Onko tää vasta versio 1 tästä hydrakäppäristä? Vai pitääkö se ykkösellä olla tollanen? No se ensimmäinen versio on yleensä se mikä jää. Tehdään vähän sinne päin ja sit se huomataan, että se on ollut siellä pari vuotta. Ei kai sen kaunis tarvii olla. Sitä myös haluaisin. Se ei leikkaa turhaa
Noin. Vaikka päästä sen. Ahdistaa niin perkeleesti. Hui! Joo. Onks tässä? Teemme kierteet rikki. Sitten kun sen kiristää. Kovaa joo. Tuu vetää vaan. Näin me tehdään. Vetarit sanoo Xbox. New vetari. Up in the ass of BMW. Ja little bit wiring problem. Näillä 6 ja 3 sai viimeksi hyvin. Pyssyllä vaan suora. Joo. Fy fan! We have a camera over there. Pitää varmaan seuraavaksi vetää ne putket sieltä alhaalta poikki ja katsoa. Eikö niitäkin oli poikki? Häh? Että vittu kun toikin oli poikki, niin ei tarvitse pyörittää tosta. Niin. Saatana. Ota se pois. Tää. Ota se pois. Menikö pyöräksi? No kun se on tuolla ihan haista vittu paikassa. No niin. Koputta sitä vasaralla varmuuden vuoksi. No. Väkivalta ei ole ratkaisu, se on kysymys. Häh? Tämä väkivalta ei ole ratkaisu, se on kysymys. Meidän puoltit on kyllä varmaan aika puhtaat. Toi mun idea ei nyt toimi, kun tätä putkea liian vähän. Jos vedetään vaan sen niin kuin alun perin. Ne menee sinne putkeen vähemmän. We need Mika. Se on vähän sellaista. This is vetari. It goes up in the ass of Bemari. Olisin tiennyt, että tässä lajittelemassa on tollasikin. Ei olisi välttämättä olisi tarvinnut. On ainakin vähemmän töitä, niin ei tarvi. Kun jos näitä käyttää, niin pitää puristella noin putket. Mut noilla, mitä sä haet, niin niillä ei tarvi.
Mun pitäisi olla ainakin yksi vielä. Poikki on. Yes, yes, very good. Testing, testing. Sitten pitää katsoa, että onko nivelet ehjät, niin laittaa ne toiset kepit varalle. Jep, tulla kiusaamaan, saatana. Joo. Saa sponssata työtason. Niin vois. Tuolta kuuluisi kyllä vuotamista. Jostain runkopalkin välistä vähän vettä. Tai piilossa oleva jäähdytysnestettä. Sekin voi olla. Testing, testing. Onpas tunkki nyt huonosti laitettu. En tiedä kuka sen laittaa. Mistä me halutaan ne sisälle? Jääks ne häiritse, jos ne tulee vaikka jostain täältä? Kannata varmaan ottaa. Niin joo. Sitten ne kääntyy tuolta tonne. Missä se kartaani tulee? Ne tai no joo. Eikä itse haittaa, jos sen kartaanin vierestä tuo. Ei. Näin me tehdään. Se tuo vaan lisää mielenkiintoa, vaikka menis poikki Me tuodaan se. jarrut hävii. Näin me tehdään. Se on aika hyvin tuota vanha korimassa vielä pehmusteena sellainen. Se oli tonnin seteli. No olinpa nyt minäkin tyhmä saatana. Miksi mä sen nyt kiinni laitan ennen? Vittu. Ei saa haukkua. No niin, vedä.
Joo. Voi taas hypätä ekalle rundille mukaan, niin sullakin on jotain menetettävää, kun muut hävii jarrut. Tippuks? Saanko mä tuolta sen leikkurityökalun? Se isompi. Häh? Se leikkurityökalu. Se on. Jossain se pakin päällä. Nyt pitää varmaan laittaa kamera pois, kun mun ei mitään haju mitään. Mikäs tässä olisi kiire valmiissa maailmassa? Joskus teräspunaisletkut, missä on panjon pultit päällä. Tää on vähän siistimmän näköinen. Tai sit tilaat jonkun yleismallisen setin. Vaikka sit kun on tuppasatulle tai jotain. Niin, sit kun ne joutuu tekemään uudestaan. Jarruputkit vittumasi, kun niitä ei voi niin isolle mutkalle vääntää. Jep. En ehkä enemmän uskaltaa. Se on ihan hyvä. Oi, paparazzi. Tää on just tätä. Just tällaista. Testing tosi hyvä. Paljon täällä paine? 2,5. Joo. Ei tunnu, että se niinku... Ei se mene sisäänpäin. Sitä pitää varmaan ilman lisää. Häh? Normihan toimii. Joo, en mä huomannut siinä mitään eroa. Kuivaan ton, ettei se varmasti vuoda. Sätilleen rekkiksellä. Löysitkö sä vuoto?
Today's episode we install hydrate. Bring the baseline.